illalla vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan suoraa lähetystä. Ida täällä juontamassa ja nyt laitetaan sitten ihan upouet pelit käyntiin. Tämän lähetyksen aikana tuut näkemään montakin peliä, ei ainoastaan yhtä paria toista, vaan kyllä mä tuun laittamaan niin monta peliä ruutuun, kunhan vaan saa aikaiseksi. Ja nyt lähdetään katselemaan sitten ensimmäistä hommaa. Tämmönen örvelö on tällä kertaa ruudussa ja mikäli ei ikinä örvelö onkaan, niin otetaanpa selvää. Yksi näistä örkeistä on kuitenkin vielä ihmeellisemmän näköinen. Siellä on yksi erilainen kuva ja sen hinnaksi on pistetty parikymmentä euroa. Siellä on numerot joka ikisen karvasen kaverin vieressä. Siinä on ykkösestä yhdeksään. Yksi näistä on erilainen ja heti kun sulla on osunut silmään, että mikä se on, niin lähde painelleen tuonne kilpailulinjalle 0700-03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä, vastaa kysymyksiin äänimerkin jälkeen oikein ja mahdollisimman nopeasti. Kierroksen aikana oikein vastannut ja samalla nopeamman vastausajan on tehnyt pelaaja on kierroksen paras pelaaja. Saapa nähdä, kuka pärjää tässä pelissä. Aika tarttua puhelimiin ja lähteä soittamaan, sillä 20 euroa on jo ihan lähtövalmiina. Oletko sinä? Ootko valmiina voittamaan tästä örkkipelistä vai mitä ihmeellisiä karvasia kamuja sitten ovatkaan? Aika veikian näköinen on ilme näillä otuksilla. Mä haluan yhden teistä ihanista otuksista tänne suoraan lähetykseen. Mä haluan juurikin sen kierroksen parhaimman pelaajan. Kuka on torstaipäivän ensimmäinen voittaja? Tämän lähetyksen aikana tullaan näkemään siis paljon erilaisia pelejä ja tullaan näkemään toivottavasti myös paljon voittajia. Sinä voit olla ensimmäinen voittaja. Kuka vie tämän örkkipelin mestaruuden? Kuka löytää omin silivin sen yhden erilaisen kuvan? Älähän luovuta! Hallota, vielä kierroksen paras, kuka siellä? Seija, hei. No Seija, kerrohan vastaus. Vitonen. Katsotaanpas. Joo, siellä oli silmämunaa päin mitä lie. Sinne kahto kierroo tämä örkki, joten se oli oikea vastaus ja me jatketaan seuraavaan peliin. 20 euroa lähtee palokin noksin myös tästä bussipelistä. Meillä on siinä muutama bussi. Mutta yksi niistä linja-autoista on jollakin tapaa vähän erilaista sorttia. Sun ei tarvitse tarinaa tulla kertomaan, että mitä sorttia se on. Onko siellä joku autoromu vai mikä siellä onkaan. Vaan kunhan vaan kerrot sen kirjainnumeron yhdistelmä, niin sillä pärjää tässä pelissä. Yksi erilainen kuva, 20 euroa. Lähde soittamaan ruudussa näkyvään numeroon. Ole jo seuraava voittaja tämän torstain lähetyksessä. Seija nappas 20 euroa. Aika saada seuraavaa kilpailijaa tänne paikan päälle suoraan lähetykseen. Kuka on valmiina voittamaan? Kuka löytäisi näistä busseista sen yhden erilaisen? Mä hartaasti oottelen sun vastausta. Mä haluan, että sä kerrot juurikin oikean kirjaan numeron yhdistelmän tuolta koordinaatistosta. Ei kannata siis summa mutiikassa lähteä veikkailemaan. Mene päin mäntyä, jos sieltä lähtee veikkaus silmällä etenemään. Eli meillä on siinä 9 bussia ja vain yksi on erilainen. Joko on löytynyt? Joko oot valmiina voittamaan? Otahan esimerkkiä Seijasta. Hän laittoi oikein vauhin kanssa puhelimen soimaan ja lopputulos oli aika valosa. 20 euroa lähti palaakin noksia. Mitä et ole vielä menettänyt, sillä bussipeli on käynnissä. Eipä enää vielä kierroksen paras kuka siellä. No Eeva-Liisa, moi. Eeva-Liisa, kerrohan vastaus. Kolmonen. Mikä on A3 sieltä löytyy, joten jatketaan pelaamista. Sinne lähti 20 euroa. Ja sitten on tämmösiä pikkukavereita, pikkuetaania. Ja yksi näistä on tietenkin erilainen. Aika ottaa selvää, mikä se mahtaa olla. Jos oot valmiina vastauksen kanssa, niin lähde heti paikalla pyöräyttämään ruudussa näkyvää numeroa.
Nämä on nämä alakulämmittelypelit aika yksinkertaisia, mutta mitä edemmäs mennään meidän tiede- ja voita-ohjelmassa, niin sitä kinkkistä kysymystä minä tuun sulle esittämään. Tämä on jo aika paha, joten laitetaan 30€. Mä en usko, että monella on pää pyörällä vielä tässä etanapelissä, mutta on tässäkin oma hommansa. Meillä on siinä paljon yksityiskohtia. Tää on haastavampi peli kuin aiemmat tähän mennessä. Aiemmat pelit on ollut ihan helppoja nakkeja. Örkkipelliä ja pussipelliä me saatiin oikeat vastaukset ja 20€ lähti jo lentoon. Mutta miten käy etana-haasteessa? Ei kannata edetä tässä pelissä kuin joku pikku etana hiljaa hipsutellen. Ei kannata jäädä luikertelemaan sinne sohvan pohjalle, vaan nyt kannattaa vikkelästi ihan kuin tiikeri lähteä tiikerin raivolla. Hallo, meillä on kierroksen paras koka siellä. Mia. No mikäs on Mian vastaus? A1. Ja se on vastauksena... väärä tällä kertaa. Meillä etanat meni sekaasi. Eli A3 oli oikea vastaus. Me saatiin väärä vastaus ja se ei ollut mikään ihme, sillä tämä etana koitui meidän kohtaloksi. Voi kauheaa, mitäs ihmeellisiä siellä on oikein? Onko noin jotain uiskentelevia ukkeleita? Uiskentelevat ukkelit on tällä hetkellä hypänneet ruutuun. Jos sinä olet juurikin skarppina tässä pelissä, niin sinä voit voittaa 30€. Mutta varo vaan, varmaan huomasit, miten äskeiselle pelaajalle kävikään. Kävi köpelösti. Voi jästä sentään. Pelit menee sen kuin hankalemmaksi. Ja nyt meni aika hurjaa suuntaa, sillä meillä on paljon enemmän kuvia kuin alussa. Nyt on tosi hämärän näköisiä, ihmeellisiä, uivia otuksia. Paljon on yksityiskohtia. Paljon on väriyhdistelmiä. Vain yksi näistä kuvista on erilainen. Ja mä kysyn sulta, että onko sulla mitään tietoa? Onko sulla harmainta aavistusta? Jos oot valmiina pelaamaan, niin soita ruudussa näkyvään numeroon 0700-03355. Täällä sitä ollaan Tiede ja Voita -studiossa. Pari voittajaa ollaan saatu. Mutta nyt alettiin kompuroida, sillä väärä vastaus saatiin äskeisellä kierroksella. Mun mielestä nää näyttää vähän semmosilta tontuilta. Mä en tiedä mitä tonttuja nuo nyt on, mutta lähes sieltä ehtimään se yksi tonttu. Älä itse oo mikään mikäli et tonttu tässä pelissä, vaan nyt ole skarppina, ole valppaana ja tarkista vastaus ennen kuin lähet pyöräyttämään ruudussa näkyvää numeroa. Koordinaatistosta täytyy hakemalla hakea se kirjainnumeroyhdistelmä, sillä kirjainnumeroyhdistelmä pärjää tässä pelissä. Se on 30€ ja meillä on kierroksen paras kuka siellä. Hilkka. Hilkka, mikä se vastaus? P2. P2. Oliko, mikä oli? C2. B2. Se oli kuule C2 nyt. Nyt meni kuule P:t ja C:t sekaasi. Kannattaa tulla kertomaan vaikka tää Pertta, Cecilia, vaikka Daavidti, niin mä ymmärrän paremmin, että mikä kirjain sieltä on tulossa. Mutta mä kuulin kyllä, että se oli B, mikä äskettäin kuultiin, joten kannattaa olla tosi tarkkana näiden kirjaimien kanssa, sillä täällä suorassa lähetyksessä ei aina kovin helpolla kuule teidän katsojien vastauksia. Eli tästä lähtien sanotaanpa vaikka Aatami, Pertta, Cecilia ja Daavidti. Tällä tavalla mä paljon helpommin ymmärrän sun vastauksen. 30€ lähtee oikeasta vastauksesta ja meillä on jo joku koiruuspeli saatu pyörimään. Nyt mä laitan 40€. Uusi tarjous, taas mennään. 40 on varovainen. Yksi kuva on erilainen ja kysymys kuuluu, mikä se on näistä hyppivistä koirista? No niin, laitetaan 1,5 minuuttia kelloon pyörimään.
Ja kun kello on nollassa, niin se on vastausta kuultava. Kello käynnissä. Ootko valppaana? Ootko valmiina taistelemaan? Nyt taistellaan rahasta. Älä jää tyhjin käsiin sinne vaan luikertelemaan, vaan nyt etenet kaksiosaisessa pelissä ruututehtävästä kilpailulinjalle. Halo, halo, meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Täällä on Keijo, moi. No mikäs on vastaus? Niin, mihinkä kysyt tähän nykyisenkään? Joo, antaa kuulua. Joo. Anna tulla vaan. Viisi, neljä, kolme, kaksi, yksi. Ohi. Game over. P23 oli oikea vastaus. Olehan valppaana vastauksen kanssa ennen kuin lähdet pyöräyttämään ruudussa näkyvää numeroa. Tämä on tarkkaa hommaa. Meillä on todella vaativia tehtäviä, joihin ollaan saatu sekä vääriä että oikeita vastauksia. Ja nyt on mukavan näköistä kuvaa. Nyt kelepaa kahteella. Päästiin rannalle välillä. Siinä on aurinkovarjoa, siinä on palloa, mitä voi heitellä jossakin ihanassa järvessä. Nyt lähdetään kahteelleen nämä mukavat kuvat läpi. Mutta onko nämä sittenkään niin mukavia, sillä nämä saattaa harhauttaa sua. Siellä on vain yksi erilainen kuva. Ja sun tehtävä on tietenkin ottaa selvää, että mikä se on. Nyt laitetaan kello käyntiin. Mä annan sulle 1,5 minuuttia. 3, 2, 1. Nyt mennään. Nyt mennään eikä meinata. Miten sitten suu panna, kun kello on nollassa? Lähteekö 40 euroa vai eikö lähe? Hukkaako taas väärää vastausta tulemaan? Vai löytyykö ratkaisu? Hoksaa nytten koordinaatiston kirjaimet ja numerot. Tule kertomaan tarkka täsmällinen vastaus ja sano mieluummin sitten Aatamiksi, Pertaksi, Cecilia'ksi tai Davidiksi tai miten ikinä haluatkaan, että mä ymmärrän, mitä sieltä alkaa kuulua, että varmana sitten saadaan oikea kirjain kuuluville. Ja siellä on nyt 50 sekuntia kellossa. Kova kyytiä on menossa kohti nollaa tuo meidän miettimisaika kello. Ei ole vielä puhelin pirahtanut soimaan, mutta katoppas. Kappas vaan, meillä on kierroksen paras, kuka siellä. No Ritva täällä, hei. Ritva, mikä se on sinun vastauksesi? Cecilia 4. Cecilia 4. On oikea vastaus, kyllä Ritva. Sinne paukahti 40 euroa Ritvan tilille. Ja nyt jatketaan pelaamista. Nyt mennään hurjaan peliin. Nyt katsotaan kuule oikein, mitä siellä on. Siellä on jonkunnäköistä otusta taas ruudussa. Meillä on omituisten otusten kerho täällä suorassa lähetyksessä. Meillä on ihan upo uusia pelejä. Tää on ihan eka kerta, kun nähdään myös tämä kaveri heiluttelemassa käsiä. No niin, nyt kun saatais oikea vastaus, niin saatais seuraava voittaja. Ja päästäis etenemään ohjelmassa pelistä toiseen. Monta peliä ollaan käyty jo läpi. Mutta mikä on tämän pelin kohtalo? Tämän pelin kohtalo on sinun käsissäsi. Sä nyt voit vaikuttaa, päättyykö tää onnellisesti vai mennekö päin seiniä. Ota selvää, mikä näistä kuvista on erilainen. Ja heti kun oot hoksannut, niin katso se kirjainnumero yhdistelmä läpi. Älä luovuta tässä vaiheessa. Mitä edemmäs mennään ohjelmassa, niin sitä haastavammaksi pelit tulee käymään. Ja sitä parempaa tarjosta minä tulen pistämään ruutuun tarjolle. Nämä mustat otukset on saatava kuriin. Sun täytyy tulla kertomaan, mikä on näiden joukossa se erilainen. Joko se on aisoissa. Mikä ei sua piättele tulemasta tänne suoraan lähetykseen. Antaa mennä. Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Olli. Olli, mikä se vastaus? Mä en tiedä, kun mä äskeiseen yritin, mutta kun se tuli nopeasti.
en mä nyt ole vielä. Mikä? Veikkaa, veikkaa Olli. No. Mikä on? 3, 2, 1 Okei. Tarkistettava vastaus. Se ykkönen oli tällä kertaa tämä meidän vastaus. Nyt ei mutiisi, me ei sit auta. Älä jää mutisemaan vaan. Lähen mukaan pelaamaan. Mä laitan 50 euroa tästä kahvipelistä. Nyt ruvetaan ottaa selvää, minkäs näköistä kahvimukia meillä on siinä tarjolla. Meillä on aika monta kippusta, mutta yksi näistä on jälleen kerran erilainen. Laitahan silmät pyörimään ja laitahan myös puhelinnumero pyörimään 0700-03355. Älä ole lumoutuneena meidän huikeista potteista, vaan pää pinnalla näissä pelleissä. Lähe ihan omaa tahtia, omaa taktiikkaa käyttäen selviytymään tästä tarinasta. Ehkä tulet vaikka lähemmäs telekkaria tai sitten laitat niitä rillejä päähän. Lähet selvittämään, mikä on näistä kuvista yksi erilainen. Jos sen tiedät, niin soita ruudussa näkyvään numeroon. Mä oottelen juurikin sun vastausta. Mulla on täällä 50 euroa tarjolla. Kuka nappaa? Kuka vie mennessään? Tuu kertomaan yksi kirjainnumeroyhdistelmä ja voita rahat mennessäs. Mä oon valmiina pelaamaan tämän pelin läpi. Mä oon valmiina maksamaan 50 euroa. Joko on kahvikupit järjestyksessä? Tämä peli lähtee kohta pois päiväjärjestyksestä. Me saadaan seuraava peli ruutuun. Kunhan vastaus alkaa kuulua. Nonni, meillä on kierroksen paras kuka siellä. Aimo, moi. Aimo, mikäs on vastaus? Se, niin kuin Cecilia Kolmonen. Se Kolmonen on oikea vastaus, Aimo. Sinä olet kyllä oikea taituri. Mestari kävi linjalla ja voitti 50 euroa. Noni, kissoja. Miau, miau. Ihania kissoja saatiin ruutuun. Tämä on mun lempipeli. Kannattaa ottaa selvää nyt, että mitä siellä oikein näkyy. Nyt kannattaa oikein kissan raivolla oikein kynsiä hampailla ja pelaamaan. Kaappaa tämä 50 euroa seteli. Älä nää sääliä muita pelaajia kohtaan. Suhaha tuolla pelilinjalla oikein silleen muille pelaajille, että he oikein pelästyvät sinua, kun sinä tulet sieltä oikein rynnäköllä tänne suoraan lähetykseen. 0700-03355. Älä jää sinne naukumaan. Älä jää sinne kotias kehräämään. Tuu tänne suoraan lähetykseen ja ota omas pois. Noua potti kotia. Kerro mulle, mikä näistä katteista on erilainen. Ja meillä on kierroksen paras kuka siinä. Tosi pelaaja. Tosi pelaaja. Kerrohan, mikä katti on erilainen. Mikäs on vastaus? Oliko se D2. C2. Onko C vai D? D. C. C. D niin kuin Pekka. D. Daniel. Se on oikea vastaus. Kuten huomaat, minä en kuule kunnolla tässä studiossa, onko se nyt CD vai E. Eli kannattaa sanoa vaikka, että Daniela, vaikka Evertti. Usko Evertti. No niin, nyt lähdetään kahtomaan seuraavaa peliä. Ja oi, onko siellä taas kissoja? Mä oon niin kissaihminen, oikea kissanainen. Mä tykkään näistä kissapelleistä, joten nyt laitetaan 60 euroa sen kunniaksi, että meillä on mukavia uusia pelejä. Mukavia tarjouksia mä tuun sen mukaan laittamaan. Nyt nousee jo kyllä ihan hikipintaa, kun lähtee tätä peliä pelaamaan, sillä siinä on aika monimutkaisen näköistä kuvaa. Siinä on vähän niinku Yin-Yang kissat. Onko siinä kahden väristä musta ja valakonen kissa? Onko siellä joku paha kissa joukossa vai onko ne kaikki kilttejä? Nyt otetaan selvää. Nyt katsotaan oikein
silmät törröllä. Nyt lähdetään kahtomaan kunnolla nämä kuvat läpi, että varmana sieltä sitten nappaa kohilleensa tämä yksi erilainen kuva. Koordinaatistossa meillä on siinä A-sta E-hen ja ykkösestä vitoseen kirjainta sekä numeroa. Hyvin on pelattu. Hyvin olette vastauksia löytänyt tähän mennessä, mutta on näitä vääriäkin sattunut matkan varrella. Meillä on kierroksen paras kuka siellä? Miikka. No mikäs on Miikan vastaus? Pertta 5. Pertta 5. Pertta 5. Se on oikea. Se meni nappiisa. Nyt meni naulan kantaan, joten jatketaan seuraavaan tarinaan. Miikka lähti 60 rikkaampana, mutta seuraava lähtee 80 rikkaampana tästä panda-pelistä. Kaikennäköisiä elukoita, niitä onkin saatu tällä kertaa hinattua ruutuun. Tämä näyttää oikein mukavalta, mutta tämä on aika arvaamaton peli. Siinä on hirviä määrä tämmöisiä pikkupandoja. Ja siinä on todellakin paljon yksityiskohtia. Tää on jo paha. Meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Musta täällä. No niin, mikä on oikea vastaus? B4. B4. Tarkistetaan, onko se... Ei ollutko E3? Nyt mentiin niin vikkelästi, että ei varmaan enää... Pelaajat pysy kärryillä, mutta vääriä vastauksia ollaan saatu. Kannattaa olla varovainen, vikkelä, sillä me edetään tiukkaan tahtiin pelistä toiseen. Meillä on tosi paljon uusia pelejä tulossa ja katoppas tätä. Katoppas tämän hetken peliä. Mikäs ihme se tämmönen on? Ihan niinku he. Oikein naurattamaan rupiako. Ha. Kolme erilaista kuvaa pitäisi löytyä tästä naurupelistä. Me ollaan saatu vääriä vastauksia vaikka kuinka paljon. Nyt ei kyllä naarata, ei yhtään. Hehehehe, siinä lukkee ruudussa, mutta ei kyllä naarata, ei pätkän vertaa. Meillä on ongelma. Mä laitan 120 euroa sille pelaajalle, joka löytää kolme erilaista kuvaa mahdollisimman pian. Älä jää sinne rannalle ruikuttamaan, että tää on liian haastava peli. Mä annan sulle hetken aikaa tsekata tämä peli. Ja mä haluan mahdollisimman pian sen jälkeen oikean vastauksen kuuluville. Soita ruudussa näkyvään numeroon 0700-03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaa kysymyksiin äänimerkin jälkeen oikein ja mahdollisimman nopeasti. Kierroksen aikana oikein vastannut ja samalla nopeamman vastausajan tehnyt pelaaja on kierroksen paras pelaaja. Ja hänet yhdistetään tänne suoraan lähetykseen kertomaan vastaus ruututehtävään. Ja mikäli siellä oikea kirjainnumero yhdistelmä alkaa kuulua, niin silloin 120 euroa lähtee palakinnoksi. No niin, onko kellään vastausta? Kolmia erilaista kuvaa. Älä ehti samanlaisia kuvia, sillä tässä pitää ottaa ne erilaiset. Kukahan ne hoksaisi? Kuka pärjää tässä pelissä? Älä kisko ihtias kuilun partaalle tässä pelissä. Älä luovuta. Mua ei kyllä yhtään naurata, kun mä katson tätä peliä. Tää näyttää todella vaativalta. Näyttää ihan kuin labyrintti oltais viritetty ruutuun. Siinä ei oo enää etees mitään semmosia viivoja, mitkä erottelis noita kuvia. Tuo on yksi labyrintti. Mä laitan 150 euroa, sillä jos joku pärjää tässä pelissä, niin ansaitsee kyllä kunnon rahat. Eli nyt kyllä ruvetaan puhumaan ihan kuin eri kielillä, kun katsotaan tätäkin peliä. Tämä näyttää ihan joltain rakettitieteeltä suoraan sanottuna. Siellä pitäisi olla kolme erilaista kuvaa.
Ja mulla on tällä hetkellä potissa vähän niinku 50 euroa per kuva. Mutta kaikki kolme kuvaa pitää saa kuuluville. Vähemmällä määrällä sinä et tuu pärjäämään. Saapa nähdä, miten käykää sitten loppupelleissä. Sanotaanko me nyt terve menoa tälle koko touhulle, kun meni näin hankalaksi? Pääseekö tästä labyrintistä kukkaan pois? Tää on kyllä päivän pahin tehtävä tähän mennessä. Olisiko yksikään katsoja tähän mennessä jo löytänyt kolme erilaista kuvaa? Kolme kirjainta, kolme numeroa. Laitetaanko 180 euroa pottiin, sillä nyt joudutaan kokemaan aika kovia. Kyllä tässä pelissä koetellaan teidän katsojien hermoja. Saapa nähdä, kuinka moni on hermoraunio tämän labyrintin jälkeen. Mulla ei kyllä aavistustakaan, että mitkä noista kirjaamista voisi olla erilaisia. Mä voin antaa sulle hetken aikaa miettiä, mutta vain hetken aikaa. Meillä on paljon erilaisia pelejä tämän lähetyksen aikana tulossa. Tää on ihan uusi peli, mikä tällä hetkellä yllättää ruudussa. Yritä ottaa selvää, mitkä kolme erilaista kuvaa eroaa joukosta. Lähde soittamaan sen jälkeen ruudussa näkyvään numeroon 0700-03355. Kuha oot kirjannut vastaukset ylös. Kuha oot tarkistanut, että ne on varmana erilaisia. Mä en halua painostaa sun mieltä, mutta on meillä tässä aika painostava tunnelma, sillä kello raksuttaa korva. Tämä peli on todella haastava. Tää on monimutkainen kuin mikäkin. Monella saattaa olla pää täysin pyörällä, mutta pian se pää pinnalla, pian se pää kovana. Älä anna tämän pelin hyppiä sinun silmille. Mä laitan sulle 200 euroa oikeasta vastauksesta. Seuraava peli oottelee, joten pistähän sieltä tikkua ristiin. Ole vikkelä ja ole nokkela. Mä haluan sut aika ketterästi tänne suoraan lähetykseen paljastamaan ratkaisut. Nyt lähet oikein sillä voimalla pelaamaan, että otat kaikki keinot käyttöön. Ihan kaikki voimat käyttöön tässä pelissä. Älä luovuta kesken pelin. Tää on hermoja raastava peli. Tää on kuin mitäkin rakettitiedettä konsannaan. Tää näyttää ihan kuin joltain labyrintilta. Ja moni eksyy tässä labyrintissä. Kuka löytäis oikotien? Oikean tien? Sulla on viimeinen mahdollisuus selvittää tiestäne suoraan lähetykseen, joten mä tarjoan sulle tässä ja nyt 220 euroa kolmesta erilaisesta kuvasta. Ala jo hinata ihtiäs tänne suoraan lähetykseen, sillä peliaikaa on vaan rajoitetusti. Jätä jälkes tässä pelissä. Tee historiaa, sillä tämä on ensimmäinen kerta, kun tämän muista peliä pelataan. Nyt on aika saada päätös tälle pelille. 220 euroa. Meillä on kova potti. Mutta kenellä pelaajalla on tarpeeksi kova pää? Kellä ei hermot petä kesken pelin? Kuka vie tämän pelin päätökseensä? Ehtimällä ehtii kolme erilaista kuvaa. Kahtelee sieltä sun täältä. Ei jätä yhtäkään kiveä kääntämättä. Mä annan sulle 2 minuuttia. Ja sen jälkeen vastaus on saatava. 3, 2, 1, antaa pallaa. Se on nyt tai ei koskaan. 2 minuutin aikana löydätkö sinä tiesi? Löytyykö se keskitie? Vai jäätkö sinä tänne labyrentin kynsiin? Moni on jäänyt labyrintin kynsiin.
Moni on täysin harha teillä. Meillä on 1,5 minuuttia aikaa selviytyä tästä pelistä. Kuka pelaa tämän pelin läpi? Kenestä on voittajaksi? Älä jätä arvailujen varaan, mitkä ovat oikeat vastaukset. Älä veikkaa, vaan etsi ja näe oikeat vastaukset omin silmin. Kirjoita lappuselle ylös oikeat kirjainnumeroyhdistelmät ja katso kelloa, sillä kello on menossa nollaan. Viimeiset sekunnit. Jäätkö tappiolle? Jäätkö nuolemaan näppejäsi? Vai mikä on sinun kohtalosi tässä uudessa pelissä? 40 sekuntia aikaa pelata. Nyt ei mitkään selittelyt auta. Tää on haastava peli. Mutta jos vastausta löytyy, niin nyt kannattaa soittaa. Sulla on 0,5 minuuttia aikaa ennen kuin kierros päättyy. Muitakin hauskoja pelejä on tulossa tämän lähetyksen aikana. Jos tämä labyrinttipeli oli sulle... Hallo, vielä kierroksen paras. Kuka siellä? Tuomo täällä. No niin, Tuomo, annahan kuulua. No, se niin kuin Cecilia 4. E niin kuin Emeli 12. Joo. I niin kuin Iivari 1. Ja siinä näyttää olevan täydelliset vastaukset, eli sinne lähti Tuomolle 220 euroa. Ja me jatketaan pelistä toiseen. Me ei jäähän mölisemään paikoillemme, vaan me mennään kahtelleen tällä kertaa lintuja. Tsekkaahan tämä. Me etsitään taas jälleen kerran 3 erilaista kuvaa. Ja potti pysyy samana, 220 euroa myös tästä pelistä. Tuomo nappas äskettäin 220 labyrinttipelistä. Mutta nyt meillä on uusi versio myös lintupelistä. Onko meillä siinä 96 kuvaa? 96, melkein 100 kuvaa on tällä hetkellä ruudussa. Voitko uskoa? Eli kirjainta menee tällä kertaa A-sta G-hen ja ykkösestä 14. Mä annan sulle hetken aikaa kahtella näitä lintuja. Ne on todella pieniä. Kannattaa tällä hetkellä ottaa järjemmät aseet käyttöön. Kannattaa laittaa silmälasia päähän. Ja kipsittää vähän lähemmäs sitä telekkariruutua. Nyt on kuitenkin melko kova homma edessä. Se voi olla melkoisen tuskan takana, että sä löydät edes yhden erilaisen linnun. Mutta tässä lintupelissä sun täytyy löytää kaikki 3. 3 kirjainnumeroyhdistelmää. Onko sinulla jo valmiina? Mä en tiedä yhtäkään vastausta vielä tähän mennessä. Mutta sinä mene ja tiedä. Soita ruudussa näkyvään numeroon 0700-03355. Pelin säännöt lukevat ohjarullassa alareunassa. Mä tarjoan sulle 250 euroa tähän väliin. Jatketaan pelaamista. Peli on käynnissä. Eli joka ikinen lintu näistä 3 on erilainen eri tavalla. Siellä saattaa olla ehkäpä joku päätölintu, siellä saattaa olla ehkäpä joku isokokoisempi jättiläislintu, tai sitten siellä vaikka saattaa olla joku linnunpoikanen. Nyt pistä sitä vastausta poikimaan. Meillä on 250 euroa poikimassa täällä tilillä. Mulle alkaa jo riittää nämä linnut, joten laitetaan 300 euroa, että saa vikkelästi oikea vastaus. Tämä peli alkaa maistua jo puulta. Jos sulla on oikea vastaus, niin tuu heti paikalla kertomaan. Soita mulle. Tee paras kierros aika. Kierroksen paras pelaaja otetaan loppupeleissä tänne suoraan lähetykseen kertomaan vastaus tähän ruututehtävään. Monta voittajaa ollaan jo leivottu tämän torstain lähetyksen aikana, mutta tämä uusi lintuversio on vielä käymättä läpi. Tässä voi käydä miten päin tahansa.
meillä on kuitenkin melkeinpä 100 kuvaa tällä hetkellä ruudulla ja nämä kuvat ovat todella pienenmoisia. Näin pieniä, että hyvä kun tuolta näkee, että minkäs näköistä lintua siellä edes on luikertelemassa, niin sitten pitäisi vielä katsoa, että mitä erilaista niissä on. Tässä on kyllä kova homma. Ei voi muuta sanoa kuin, että mene ja tiedä. Älä tuhoa sun mahdollisuutta, älä luovuta kesken pelin. Jatka väkisinkin vääntämällä eteenpäin. Lähde liikkeelle tästä ruututehtävästä ja sen mukaan sitten, kun on vastassa kirjattu ylös, niin sitten voit lähteä pyörättämään ruudussa näkyvää numeroa puhelimees. Älä jätä peliä kesken kaiken, älä jätä soittamatta, sillä kato mitä mulla on käessä. 300 euroa on tämän päivän paras tarjous tähän mennessä. Mä en halua, että tämä peli yltyy miksikään kauhutarinaksi. Nyt ei mitkään selittelyt auta. Vaikka tämä on haastava peli, niin sä et voi luovuttaa. Sun täytyy tehdä parhaasi. Aina kannattaa yrittää. Kuka tulee tänne studioon mun luokse? Kuka löytää oikeat ratkaisut? Ei ole mikään yksinkertainen peli. Mä voisin antaa sulle paremman tarjouksen. Mä voisin antaa semmosen 30 euron bonuksen. 330 euroa on meillä täällä potissa. Siinä valamiuessa, että on lähtövalamiuessa. Heti kun yksi teistä katsojista vaan saapuu kertomaan 3 erilaista kuvaa. Nyt on kova kilpailu käynnissä. Kuka löytää ne ensimmäisenä? Me tullaan pelaamaan muitakin pelejä tämän ohjelman aikana. Nyt pitäisi kuitenkin selvittää vastaukset tähän kysymykseen ennen kuin päästään pelistä etenemään toiseen. Minkämoinen tarinan päätös saadaan tälle uudelle lintuversiolle? Järjetön määrä on tämmösiä pikkulintuja tällä hetkellä heiluttelemassa pyrstyään. Joka ikinen lintu liikkuu. Ne on ihan vauhissa. Ja niissä on paljon noita pieniä yksityiskohtia. Siellä on tasan 3 erilaista kuvaa ja sun täytyy löytää ne kaikki. Pieppä nyt kiirettä, sillä kello tikittää. Ja kuulehan mua. Mä haluan oikean vastauksen mahdollisimman pian ja mä en kovin kauan voi odotella. Joten laitetaan ekstra tarjous 2 kuvasta 200 euroa. Eli nyt voit pelata jopa 2 kuvalla, jos et löydä sitä 3. lintua. Eli 3 kuvaa 330 ja 2 kuvaa 200 euroa. Nyt lähti kova lintupongaus käyntiin. Me ollaan taisteltu kovin ottein näiden pelien kanssa, mutta näihin lintuihin täytyy ottaa vielä kovemmat otteet. Älä soita, jos tiedät vain yhden eroavaisuuden, sillä se ei kuitenkaan riitä. Moni on täysin kädetön tässä vaiheessa, kun ei tohon millään pärjätä näiden lintujen kanssa. Otahan kovemmat otteet käyttöön, ota niskasta kiinni näitä lintuja. Soita ruudussa näkyvään numeroon 0700-03355. Pistähän oikein sulat pöllyämään näiltä linnuilta. Tee selväksi, mitkä näistä ovat niitä erilaisia. Se riippuu nyt vähän siitä, että miltä kantilta kattoo. Toiselle pelaajalle tämä saattaa olla helpompi, toiselle tämä saattaa olla ihan mahdoton tehtävä. Se on nyt ihan sitä silmän tarkkuudesta kiinni. Nyt täytyisi olla tosi tarkat silmät. Erityisen tarkkasilmäinen pelaaja tulee löytämään ainakin sen 2 eroavaisuutta. Mutta se 3. eroavaisuus saattaa olla liikaa kaikille. Joten keskity nyt ainakin ehtimään ensin se 2 eroavaisuutta valulinjalla. 0700-03355. Älä jätä tätä peliä lojumaan.
Älä jätä roikkumaan nyt ja tässä, kun peli on vielä pelaamatta läpi. Mukava peli ollaan saatu, mutta minusta tuntuu, että tää on vähän semmonen liian haastava. Tässä on vähän haastavuustaso nyt ihan liian korkealla. Mä en oo löytänyt vielä yhtäkään erilaista lintua. Mulla on kyllä täysin silmät ristissä näitten kipittävien lintujen kanssa. Siinä ne reippaasti heiluttelevat pyrstyänsä ja jalat liikkuvat myöskin. Onko sinun jalas liikkeellä? Vai ootko sinne pysähtänyt? Ootko jämähtänyt paikoilles? Nyt ota mallia esimerkkejä näistä linnuista, sillä ne ovat liikkeessä. Oletko sinä? Aika pistää liikettä niveliin. Mä laitan 400 euroa. Nyt on pistetty 100 euroa per lintu. Me pelataan lintupelin herruudesta. Nyt kannattaa kahtella joka ikinen lintu läpi, että varmana sieltä osuu kohilleen kaksi erilaista. Mitkä kaksi ne ovat? Ne erottuvat joukosta jollakin pienellä yksityiskohdalla. Ehkäpä siellä saattaa jollakin linnulla olla isompi kokoinen pää, ehkäpä isommat varpaat. Nyt lähdetään katsomaan joka ikinen yksityiskohta läpi. Vai onko siellä päättömiä kanoja joukossa? Saapa nähdä, nyt otetaan selvää. 400 euroa on potissa. Tää on todella haastava peli, mutta sinä kyllä pystyt löytämään ne vastaukset, kunhan keskityt. Nyt täytyisi olla ihan täysillä mukana. Jos oikein rynkyttämällä rynkytät tätä peliä, niin etköhän sinä löydä sen oikean tien. Tulehan lähemmäs telekkaria. Ota silmä kätteen. Mä laitan sulle vielä 40 näin ekstra tarjouksena. Se on 440 euroa kahdesta erilaisesta kuvasta. Mutta muista, että ne kirjanumeroyhdistelmät täytyy olla sitten juurikin täsmälleen oikeat. Yksikään kirjanumeroyhdistelmä ei voi olla sinne sun tänne. Eli me kyllä pilkkua ihan viilataan täällä suorassa lähetyksessä, että joka ikinen Aatami, Bertta, Cecilia, Daavitti, Evertti, Faarao ja Gabrio on sitten oikea kirja ja numero myöskin sieltä. Kahtellaan tarkka silmäsenä, että osuu oikeaan. Älä luovuta, älä jätä peliä kesken kaiken, älä jätä roikkumaan, sillä 440 ollaan pistetty tarjolle. Vielä nämä linnut vainoavat meidän mieltämme, mutta eivät vainoa kauaa. Kyllä kohta varmana yksi teistä katsojista nousee muitten ylitte. Nousee ylös sieltä jakkaralta ja lähtee soittamaan ruudussa näkyvään numeroon. Älä katso hiljaa sivusta. Älä jää sinne hiljaa hipsuttelemaan. Ryhdy tosi toimiin. Ole kuin tosi pelaaja. Tartu puhelimeen. Soita ruudussa näkyvään numeroon. Kiitos seisoo lopussa, sillä nyt laitetaan viimeinen tarjous 500 euroa kahdesta erilaisesta kuvasta. Kuka tulee hakemaan 500 euroa seteli? Kaksi koordinaatiston kirjainnumeroyhdistelmää on saatava kuuluville mahdollisimman pian. Peliaikaa on vaan rajoitetusti. Päästäänkö me huokasseen helpotuksesta? Saadaanko me oikeat vastaukset? Että meillä on paljon muitakin pelejä tulossa tämän lähetyksen aikana. Tähän lintupeliin aikaa vaan rajoitetusti. Huomioithan kuvien määrän. Niitä on mahdoton määrä, 96 kuvaa. Melkeinpä 100 lintua. Oikea lintuparvi. Tämmönen lintuparvi on pölähtänyt ruutuun. Ja nämä eivät tässä kauaa enää pölise, sillä kohta me saadaan uusi peli tämän tilalle.
Kuka päättää tämän pelin? Katoppa, kun mulla on nätin värinen seteli kädessä. €500. Tää on haastava peli. Sen tietää kaikki. Nyt on aika toimia. Aika tehdä tälle asialle jotain. Älä nyt vain tuijota näitä lintuja. Yritä ehtiä kaikin voimin kahta erilaista. Mitkä ne ovat? 96 kuvasta, mitkä ne ovat ne kaksi erilaista? Onko kellään harmaita aavistusta? Onko pienintäkään tietoa? Oikeat vastaukset on saatava nyt. Ei tässä muu auta, sillä toinen peli käynnistyy hetken kuluttua. Mä tarjoan sulle 550. Tuuhan nyt kertomaan oikeat vastaukset. Yritä ponnistella. Meillä on hirviä määrä kuvia, mutta meillä on myös hirviä määrä rahaa pelissä. Yritä nyt ponnistaa ylös. Älä pistä päätä piiloon. Taistele. Taistele tämän lintupelin herruudesta. Kuka vie lintupelin mestaruuden? Kuulehan. Viimeinen tarjous. 600 €. Eli 300 € per lintu. Kokonaispotti on 600 € tässä vaiheessa. Tämä on haastava peli. Meillä on 96 kuvaa. Kaikki linnut ovat hyvin pienenmoisia, pikkulintuja. Eivät ole mitään isoja harakoita tai kotkia, vaan nämä on ihan jotain semmosia pikkupuluisia talitiaisia, mitä liian ovakkaa. Mä en tiedä, miten me saadaan nämä linnut kiikkiin, kun nämä menee niin nopeaan tahtiin. Kyllä sä löydät ne kaksi lintua. Nyt vaan yrität täsmällisesti käydä joka ikisen linnun läpi. Vertaile niitä keskenään. Se on ajoan kysymys, milloin peli päättyy. Lähtekö 600 € vai lähtekö yhtikäs mitään? Mä en näe sääliä väärästä vastauksesta. Ei mitään sääliä, jos väärä kirjan numeroyhdistelmä sieltä alkaa kuulua, niin sitten on peli menetetty. Yritä vielä ponnistaa, pinnistä tässä vaiheessa ennen kuin peli päättyy. Älä nyt synnyttämään kuitenkaan rupia, mutta pinnistä, ponnista nyt. Yritä löytää ne kaksi erilaista kuvaa. Tää peli on kohta ihan raunioina. Yksikään lintu ei jää pölisemään ruutuun, koska kohta mä heitän tämän pelin huissin Nevadaan ja me käynnistetään joku ihan toisenmoinen peli tämän tilalle. Meidän pitää käyttää jotain ihan toista taktiikkaa nyt tässä vaiheessa. Tällä nykyisellä taktiikalla tämä peli on menetetty. Ei tähän kyllä onnellista loppua tulla saamaan. Ei tästä lintupongauksesta tule kyllä yhtikäs mitään. Missä nämä kaksi erilaista kuvaa mukaan ovat? Jos ei niitä kukaan löyä, niin se on varmaan merkki siitä, että niitä ei olekaan. Joku tässä pelissä nyt on viturallaan. Mä en tiedä. Onkohan sinne sittenkin unohdettu laittaa nämä kaksi erilaista kuvaa joukkoon?
Meillä on siinä 96 kuvaa. Mutta näyttää siltä, että kaikki on ihan samannäköisiä. Eihän minusta ole yksikään erilainen. Onko tämä nyt ihan Jonnin joutavaa hörinä, että siellä on mukaan kaksi erilaista kuvaa? Meidän pitäisi päättää tämä peli ja eihän tästä tule mitään. Meidän pitäisi ruveta tässä vaihtamaan peliä, koska tämä ei ole toimiva peli. Tämä peli ei vetele. Viimeinen mahdollisuus lähteä kahtelemaan näitä lintuja. Viimeinen mahdollisuus, sulle on annettu miettimisaikaa. Peli on päättymässä. Viimeinen mahdollisuus lähteä soittelemaan. Soitahan menemään. Antaa pallaa, mikäli kaksi kuvaa on sieltä pongattuna. Tämä lintupongaus alkaa päättyä. Nämä linnut on jo nähty. Ne eivät saa enää julkisuusaikaa. Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? No niin, soittelu, terve. No niin, mitkäs linnut oot löytänyt? A10, G1 ja G12. Ja sitten kuule tarkistetaan vastaukset. Voitko sanoa vielä sen tokan? Eli A10, D1 ja sitten G12. Se on kuule ihan oikea vastaus. Onneksi olkoon. Roni nappas 600 €. Noniin, lintupeli on päättynyt onnellisesti. Enpä oiskaan uskonut, että noin näppärä pelaaja saadaan tänne suoraan lähetykseen. No niin, ja sitten kuule katsotaan seuraava peli. Sana-arvoitusta ruvetaan vääntämään seuraavana. Suomalaisia viisikirjaimisia sanoja etsitään tässä tehtävässä. Ruututehtävä sekä kilpailulinja on tämän pelin ydin. Nyt mä etin vielä tussi jostakin. Täältä löytyy. Eli tänne me vaakariville lähdetään ensimmäistä sanaa ehtimään. Tässä pelissä ainoastaan A-kirjain saa toistua toisena sekä viimeisenä kirjaimena. Mitkään muut kirjaimet eivät jatkossa saa toistua ensimmäisenä, kolmantena eivätkä neljäntenä kirjaimena. Se täytyy olla siis perusmuodossa oleva Suomen sanakirjasta löytyvä sana. 50 € lähtee per sana. Tämä ensimmäinen kierros on kaikkein helpoin. Tämä on tuttu peli. Mutta tää on arvaamaton peli. Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Hanna. Hanna, mikä sana on mielessä? Laiva. Laiva on hyvä vastaus, kyllä. Laivalla lähtiin körryttelemään tässä pelissä eteenpäin. Eli kyllä, nyt saatiin voittaja. Hanna kävi täällä taitamassa. Ja nyt vielä toistattaa näitä sääntöjä, eli samoja kirjaimia ei saa toitottaa sammoilla pystyriveillä. No niin, kapteeni käskee, että tälle seuraavalle riville lähetään Suomen sanakirjasta löytyvää sanaa hakemaan. Ja meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Outi. Mikä se on Outi-sana? A10 ja G12. Sana-arvoitukseen. Viisikirjaiminen sana. Kukka. Se on väärä vastaus, sillä kukka-sanassa meillä on siellä U-kirjain, joten valitettavasti siellä oli pelaaja vielä toista peliä pelaamassa. Meillä on peli on vaihtunut toiseen. Me ollaan suorassa tiedevoitan lähetyksessä, joten tiedätkö sanan? Tiedätkö laivan jälkeen semmosen sanan, missä samat kirjaimet eivät toistu pystyriveittäin? Tämä on tosi tarkka sääntö, sillä yksikään kirjain ei saa olla päällekkäin. Ainoastaan tuo A-kirjain saa toistua tokana sekä vikana kirjaimena. Eli kuten jo sanoin, tämä on tuttu peli teille katsojille, mutta tämä on myös tosi arvaamaton, sillä tämä tulee menemään koko ajan vaan hurjempaa ja hurjempaa suuntaan. Ja se on teistä katsojista kiinni, että miten hurjaksi tämä menee, mitä kirjainyhdistelmiä te tulette tänne kertomaan, minkä näköisiä sanoja. Saa nähdä. Tässä alussa on vielä aika yksinkertaista, mutta katsotaanpa täällä. Halo, halo, meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Marja. Marja, kerrohan sanaa. Mamma.
Manna, se kelepaa kyllä. No niin, Manna ja Nanna ollaan saatu. 50 euroa meillä on sana hintana täällä suorassa lähetyksessä. Nyt on semmoinen homma, että L ja M ei saa olla ekaa kirjain. I ja N ei saa olla kolmas kirjain. V ja N ei saa olla neljäntenä kirjaimena. Joten tässä kuule panokset kovenee ja haastavuustaso sen kun nousee. Yksi väärä vastauskin ollaan saatu jo tämän pelin aikana, joten kannattaa olla tosi tosi tarkkana, että se sana menee mallin mukaan. Se ei ole mistä sattuu rykästy sana, vaan se on juurikin niin kuin pitääkin. Suomen sanakirjasta löytyvä perusmuodossa oleva sana viidellä kirjaimella. Me ollaan saatu laiva sekä manna. Onko tämä vihreä tussi vähän haalia? Näkyykö kunnolla? Tuntuu, että jotenkin vähän semmonen niinku ruipelo tämä. Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Mauri tässä, moi. Mikäs on Maurin sana? Jalka. Jalka. Se on oikea vastaus, kyllä. Hyvä vastaus, jalka. Nyt kannattaa se jalka olla jo tuolla pelilinjalla, että kerkiää tälle kierrokselle, eli nosta oma jalkasi ylös ja ota ensimmäinen askel tässä ruututehtävässä, kun rupiat tänne kahtelee Sannaa. Kirjaimet sen, kun hupenee ja hupenee. Nyt on jo kolme kirjainta käytettynä per pystyrivi. Neljänne sana, 50 euroa. Kannattaa keskittyä tässä vaiheessa, rauhoituttaa miettimään. Tosi monta kirjainta on jo pois pelistä. Kirjaimien määrä sen kun hupenee ja hupenee. Vieläkö pysyt kärryillä? Hallata. D-A. Eli saada. Joo. Eli minkä ikäinen pelaaja on tällä hetkellä linjalla, kysyy ohjaaja. Minkä ikäinen olet? Eli minkä ikäinen pelaaja on tällä hetkellä linjalla, kysyy ohjaaja. Minä en puhu hyvin suomea. Minkä ikäinen olet? No niin, eli ohjaaja sanoo tämmöisen säännön, että lapsia ei oteta tänne suoraan lähetykseen. Me ollaan pelaamassa peliä, jossa vain 18-vuotiaat voivat osallistua. Elikkä me ei makseta valitettavasti. Ja tämä ei ole mikään mun oma sääntö valitettavasti. Laiva, manna, jalkaa, vasta ja patja me ollaan saatu. Mutta tästä lähtien kannattaa siellä takahuoneessa sitten tarkistaa se ikä, ettei mun tarvitse täällä ruveta kyselemään. Mutta jatketaan kuule eteenpäin. Jatketaan seuraavaa sanaa hakemaan. Vielä kirjaimella haetaan sanaa, jossa toka sekä vikakirjain toistuu A-kirjaimena. 60 euroa on pelissä ja meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Soivi täällä, terve. Soivi, mikäs on sana? Rampa. Rampa, se on hyvä vastaus, kyllä. No niin, Soivi kävi hakemassa omaansa pois. Mä laitan 70 euroa seuraavaa sanaa hinnaksi. Jatketaan ihan samaan malliin. Eli hyviä vastauksia ollaan saatu tähän mennessä. Laiva, manna, jalka, vasta, patja ja rampa. Otahan mallia ja esimerkkiä näistä sanoista. Ja muista, että vain yli 18 vuotta täyttänyt pelaaja voi osallistua tie- ja voita ohjelmaan. Meillä on täällä paljon rahaa pelissä. Paljon rahaa on jo syytänyt tästä sekä aiemmista pelleistä. Nyt lähdetään miettimään seuraavaa sanaa. Se on hakusalla tälle kierrokselle. Todella jännäksi menee tämä meidän pelimme. Mitä sanoja jää vielä jäljelle? Mikä olisi semmoinen käypä sana, missä samat kirjaimet eivät toistu pystyrivelle? 80 euroa. Kuka saapuu tänne studioon?
Hyvä maku suussa ollaan pelattu tähän mennessä. Mutta fiksaako kukkaan tämän kierroksen päätökseensä? Älä jarruttele. Nyt lähet tekemään työtä ja näe vaivaa. Sä joudut käymään aika montakin sannaa läpi tällä kierroksella. Kuhan yhden käypän sanan löyvät tähän semmoisen mukkinsa menevän, niin silloin lähtee 180 euroa. Soita ruudussa näkyvään numeroon, sillä kierrosaika saattaa päättyä hetkenä minä hyvänsä. Saattaa päättyä vaikka muutamaa sekunnin sisään, kenties. Mene ja tiedä. Kahton näitä rahoja. Katoppas nyt. 180 euroa on paras potti tämän pelin aikana, sillä haastavuustaso on mennyt sen verran korkealle, että enää harva pärjää tässä vaiheessa. Meillä on kaula, rampa, patja, vasta, jalka, manna, laiva. Otahan mallia tämänmoisista sannoista. Lähe samanmoista sannaa vääntämään. Nyt mietitään yhteistuumin. Mä yritän sinun kanssa pelata. Mä laitan 200 euroa, sillä kyllä tässä itsekin huomaa, että ei tää ole mikään semmonen yksinkertainen peli, mihin löytyisi tuosta noin vaan vastausta. Kyllä nyt täytyy ihan tosissaan lähteä kahtelemaan näitä kirjaimia läpi, että löytäisi yhden vastauksen. Mutta jos tässäkin alkaa jo näyttää hankalalta, niin mitä sitten näillä viimeisillä kierroksilla, kun tässä on kuitenkin vielä 3 kohtaa täyttämättä. Mutta me ei voida mennä seuraavalle kierrokselle ennen kuin me päästään tästä kierroksesta yli. Seuraavat kierrokset tulee olemaan vielä monimutkaisempia. Laiha. Maksa. Sauna. Ei löydy sannaa. Mä laitan 220 euroa. Mä en voi muuta kuin odottaa parasta, että yksi teistä katsojista löytää oikean vastauksen. Ei mitään. Laitetaan 300 euroa, sillä meillä on sen verran kinkkinen kysymys. Ja oikeaa vastausta ei ole vieläkään löytynyt. Ainakaan ihteen on löytänyt, joten jatketaan ehtimistä. Ratkaisu on täysin sinun vallassasi. Mä oon miettinyt saunasannaa, pastasannaa, paitaa, mutta yksikään ei kelepaa, sillä aina täällä on joku sama kirjain päällekkäin. Maksa. Jaska.